Niin, hän pärjää futiksessakin aika hyvin. Ja koripallossa ja käsipallossa. Mutta siihen tietysti taustalla ei ole tämä Islannin malli, vaan siihen taustalla on siis kaljan vapauttaminen. Et siis vuonna 2009 hän vapautettiin Islannissa olut, joka ei siihen asti ollut kiellettyä. Ja kukaan ei muista siitä seuranneesta kesästä mitään. Seuraavan vuonna syntyi Islannin kaikkiaikojen suurin ikäluokka. Ja se on se ikäluokka, joka vei nyt Islannin jalkapallon ensin EM-kisoihin, MM-kisoihin ja myös koripallon EM-kisoihin, käsipallon EM-kisoihin. Että kaljasta on myös hyötyä. Eli kyllä niin kuin yksi ratkaisu voisi olla myös se, että olisi vanhusten perhehoito. Eli jotkut perheet ehkä voisi ottaa sinne ikäihmisen asumaan johonkin ylimääräiseen huoneeseen, mitä on. Tätä joku verran aloitellaan Suomessa ja tämä voisi olla osalle myöskin ihan ihmisen vaihtoehto. Tässä ehkä sellainen tieto, mikä usein yllättää, että mä oon itse asiassa 76 syntynyt, siis kuulun suurten ikäluokkien, toisen suuren ikäluokkaan Suomessa, eli suurten ikäluokkien lapsiin, niin me olemme tällä hetkellä Suomen korkeasti koulutetun ikäluokka, tarkoittaa 77 syntyneet. 76 syntyneet on taas parhaat hampaat. Eli me ollaan tämä hyvinvointivaltion sukupolvi, kultapossukerho. Kyllä jos ajatellaan, että Hakkaraisen Teuvo nyt putoaisi eduskunnasta pois ja sitten kätilöhommia rupeaa. Niin, ei varmaan heti ihan seuraavalla päivänä kuitenkaan. Jos Arhinmäkeä tässä, että pörssiyhtiöiden pitää olla 50% naisia, näin lainsäädännöllisesti, jos me laitetaan kätilöistä, että pitää olla kätilöitä 50% miehiä, niin mä luulen, että Einalatoon lähtee se synnyttäjä, kun se minun näkee siinä kätilöitä. Jos tulisi mahdolliseksi, että minä synnyttäisin, niin ottaisin Teuvo Hakkaraisen kätilöksi. Olen luopunut omasta omakotitalosta ja pihamaasta ja laajasta läänistä jossain Syrjäkylillä ja asun keskustassa kerrostalossa. Niin sä et koskaan sitä omakotitaloa valinnut vai? Niin. Missä vaiheessa sä haluat, tämmöinen luopumisen tein? No joo, totta. Musta oma opiskeluaika on kuitenkin semmoista ihanaa pikkusen hulttiomaista itsensä etsimisen aikaa. Kännissä olemista.